Sää G:stä saat pudotettu. Okei. Oho, sorry mä. Oho, saan älä vittu teemme. Mikä tää on? Ei, tää on uusi paikka. Hei. Kasperi. Juokse saatana! Mikä vittu mato siellä oli? Mato. Mato. Älä nyt vittu tussi mua. Tuu tästä. Me. Ei se ole mikään vittu mato näin! Näin. Se oli vittu! Finally Golden Skinwalker! Tuleks? Mennä pois! Ei vittu! Se vissiin kuulee! Joo, lähetään pois. Jumalauta! Kuuntelis tätä! Skibidi... Mä en muista mistään pääsin. Mistä pääsi? Vittu, näin tää on randomly generated. Siis kyllä, mä muistan tän kurpitsen, kun se aina... Oh, mitä helvetti! Oh shit! Man, what the hell? Masi! On loud! Mitä vittu mä nyt tehdään? Täällä ei ollut mitään, tää oli ihan tyhjä. Joo. Meidän pakko ja mennä siitä kaasua hitten pakit. Ylhäällä ei oo pelinä avo. No niin, kun siin vähän suutu jo! Hei! Pois! Okei, kato joo päivä. Oi. Housuni rusket tuivan juuri. Vittu jätä saatanasta. Let's get the fuck out of here. Mä en vittu tykkää tosta. Mikä vittu toi ääni on? Mikä? Ääni? Tää vittu silta ajoo! Mä vittuun tähän. Joo, poledotaan ihan vituusti läpi ja koitetaan saan hinvi täyteen, josta vaan poledotaan vittuun siellä. Pisso. Aha! Puhutaanko me asiasta? Ihan saatana raskaata skelettua. Vaan saa tuolla oven takan. Se on ulkona. Se on se mato. Ei oo kyllä. Onks se vittu? Onks se? Oi, se on ollut kipusta. Ei vaan ne jätti mut. Jumalauta. I can't fucking do this no more, man. Tossa perttiili auki. Loppuvalo. Mä menen edellä. Sieltä kuuluu oikea. Seuraa vaan mua. Se on tota. Joo. Don't take my friend, you fucking cunt! Voi vittu! Niin sä tiputit sen vitu flashlightin, voi perse! Voi paska! I don't need this kind of stress in my life. Hei! Hei vittu, hei! Hei näin! So close! En mä nähnyt mitään! Ei! Se vaan tuli. Ai vittu! Kysy ihan rauhassa sen. Arvoinko varmaan, että mä sain ehkä lukittu yhden niistä äsken? En saa noin vittu! Onks siis sun vierestä? Kuulu, kun rupes tulla sen kävelyyn. Se turvaovetkin, oota mä suljen se turvaovet.
Se turvaovi on kiinni. Olen mä mistä R4 vielä, se on lukittu sinne. Ohoho, täällä on peto. Hyi saatan. I think it's our time to fucking book it, mate. Mä tain tulla takas. Joo, suoraan edessä tulee joku vasta. Hyi vittu. Mikä virkelee iso akuankka on. Se on iso akuankka, millä on hampaat. Oot sä elos? Haloo, Pasi? Oh shit. Oi vittu. Hiukan tuli älä. As you have not met the prophet Porter, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process. Hop! Jaa. Fired. To outer space, you mean? I sacrifice my life for Pakistan. I sacrifice myself. Ah!